Moikka YouTube! Tänään asennellaan 69 tai 69 veneessä. Siihen tulee. Siihen. Sinne. Ja tuolla tapahtuu se toinen 69. Katsotaan miten se kuvio saadaan painelee tosta lasikuudusta läpi. Painelee yhtä hyvin kuin mä painelen sua. Noniin. Oho. Gay! Tilanne. Akku loppunut defaultista ja yksi KP:n nopea kairaus. Juhis, mitä me täällä tänään tehdään? No, saatiin tossa vähän ideaa, että pitäis veneen heittää roosteriin taakse. Joo, eli tosiaan niin katsottiin tossa vähän Instagramia tuolta jenkkimaailmasta ja saatiin semmonen idea, että lyön tähän meidän pikkuveneen perään putki. Sehän tässä niinku todellakaan mitään järkeä oo, mutta eiköhän lähdetä tekemään. No niin, ja täällä olisi tää meidän ihan sairaan kaunis valmis tuotos ja kyllä lähtee. Nyt lähdetään sitten testiajolle ja... On hyvä. 9 nuggettia, sitten chicken el maco ateria. Ja vauhtikaan meille ei tippunut kuin varmaan solmun huipuista, normihuipuista. Eli kaikki on hyvin! Tuli vielä kalustotappiota. Hävitettiin meidän toinen morjosta pöytään lippis. Lähettiin plaaniin, niin sinnehän se hävisi jonnekin. No jep. Mutta näin kuviin.